16. heinäkuuta vuonna 1969 astronautit Neil Armstrong, Buzz Aldrin ja Michael Collins aloitti matkansa kohti kuuta. Ja eka kertaa koskaan silloin oli tarkoitus myös laskeutua kohteen pinnalle. Silloin elettiin sellaista aikaa, että Yhdysvallat ja Neuvostoliitto otti toistensa avaruusohjelmista mittaa. Ja tämä kilpailu oli yksi syy siihen, että avaruuslentojen tutkimus eteni harppauksilla. Kuussa käytiin yhteensä 6 kertaa. Ja sitten se loppui. Ja tuossa taas on minä, tasan 50 vuotta myöhemmin Helsingin keskustassa kioskin toimituksessa. Melkein kaikki muut on lomalla, joten täällä ei olla ihan kuuhun asti nyt menossa. Toisaalta täällä on varmaan melkein yhtä hiljaista kuin avaruudessa. Onneksi mun kollega Toivo on kanssa täällä tekemässä väsymättä uutishommia. Mitä tapahtuu kesäisellä uutisrintamalla heinäkuussa 2019? No ei kauheasti. Mistä sä kirjoitat uutisia, kun mitään ei tapahdu? Pörssistä. Suoratoistopalvelu Netflixin osake sukelsi 10%. Niin, toi nyt ehkä on ihan sellainen niin kuin asia, mitä muistellaan 10 vuosien päästä, että muistatteko sen heinäkuun, kun näin tapahtui? Joo, ja 50 vuotta sitten me mentiin kuuhun, ja tässä hetkessä tuntuu, että ei tapahdu oikeastaan yhtään mitään. Samana iltana kerrottiin olevan sellainen osittainen kuun pimennys. No nyt on täällä etukamera. Ja kuu on tavalliselle kännykkäkameralle niin kaukainen kohde, ettei toi pimennys näytä tässä oikeastaan yhtään miltään. Mutta mä voin sanoa, että livenä toi ilmiö sai sen kuun näyttämään jotenkin tavallista kolmiulotteisemmalta, jotenkin silleen saavutettavammalta. Mut miksi siellä ei ole enää käyty vuoden 72 jälkeen? Loppuks yhteinen tahto tai loppuko kunnianhimo? Kun matka kohti kuuta oli alkanut, niin laskeutumiseen oli aikaa vielä reilut 4 päivää. Vaikka nämä astronautit kuinka kehu maisemia siellä avaruudessa, niin on helppo uskoa, että tuossa Apollo 11 pienessä komento- ja huoltomoduulissa ehtisi myös vähän ahdistua. Ahdistavaa on myös City Centerissä. Koska uutistapahtumia on niin vähän, niin lähes kaikki mediat tekee jotain muistelujuttuja kuulennoista. Silti mulla on vaikeuksia löytää asiantuntija, jolla olisi aikaa tulla kameran eteen kertomaan kuulentojen loppumisesta. Jos Toivo ja Jaakko ei olisi täällä, niin tuntuisi siltä, että koko Suomi mua lukuun ottamatta olisi lomalla. Mutta onko mitään muuta, mikä olisi sellainen temppu, vähän niin kuin kuulento, mistä tulisi tällainen samanlainen fiilis? Koska mun mielestä esim. Jos menisi jonnekin Marsiin, niin olisi se aika siistiä, mutta sitten se olisi se sama juttu, että joku astronautti astuu jollekin pinnalle. Mä peräti sanoisin, että se olisi niin kuin, se jopa voisi saada, se voitaisiin pikemminkin kyseenalaistua, että minkä takia tällaiseen käytetään resursseja, kun ihmiset vetää jotain lentolakkoa. Ja sitten joku lähtee Marsiin. Atlanta, Houston, if that's not the Earth, we're in trouble. That's the Earth, and we have a very good view of it today. There are a few more cloud bands on than yesterday when we beamed down to you, but it's a beautiful sight. And we're going to turn our TV monitor off now for a short bit while we have some other work to do. Torstaina mulla vihdoin tärppäs ja sain kutsun tulla käymään Aalto-yliopistolla Espoon Otaniemessä. Tervehdys. Mä oon Matti. Sä oot Leo. Kyllä. Hauska tavata. Kyllä. Tänne on helppo tulla nyt, kun on toi metro. Mun kysymyksiin lupas vastata tää äijä, Leo Nyyman, avaruustieteen ja tekniikan asiantuntija ja tohtori koulutettava Aalto-yliopistossa. Apollo 17 oli se 72. Joo. Se on viimeinen niin kuin miehitetty kuulento. Kyllä. Et minkä takia, kun se oli silloin vaikeeta ja nyt sinne osattiin mennä, niin sitten ne lopetettiin? Joo, se on aika jännä, että siis yhtäkkiä se poliittinen ilmapiiri muuttui, eli Yhdysvaltojen hallinto ilmoitti NASAlle, että nyt rahoitus näille lennoille loppuu. Ja sitä NASAn toimintaa sitten rajusti supistettiin. Ja NASA kyllä sitten lähti suunnittelemaan ja valmistelemaan niin kuin seuraavia miehitettyjä Mars-lentoja. Niin todettiin, että tarvittaisiin semmoinen edullinen sukkula, jolla saadaan edullisesti lähetettyä tavaraa ja ihmisiä avaruuteen.
Ja sitten sitä NASAn rajallista budjettia ruvettiin ohjaamaan siihen avaruussukkulaohjelmaan. Tämä Otaniemi ei ole ehkä ihan Houston, mutta täältäkin löytyy kunnianhimoa avaruuden tutkimisen suhteen. Leo esitteli mulle avaruuslabraa, josta itse asiassa löytyi tuttuja. Hei, me tunnetaan. Tämä on ihan hullu juttu, me tunnetaan toisemme. Sä oot Kirill vai mitä? Hauska tavata pitkästä aikaa. Me oltiin lukiossa samaan aikaan. Toi on mun vanha lukiotoveri Kirill. Lyhyesti sanottuna se teki tuossa jotain osaa satelliittiin, joka teki jonkinlaisia mittauksia ja auttaa avaruussään tutkimisessa. En ihan ymmärtänyt sitä kaikkea, mutta hyödyllisemmältä se kuulosti kuin nämä mun hommat. Sä sanoit aiemmin, että kuulennot lopetettiin, koska poliittinen ilmapiiri muuttui. Kuinka paljon siinä oli sit sitä, että kukaan ei enää keksinyt syitä mennä takaisin sinne? Se Apollo vei niin kuin parhaimpina vuosinaan 4,5% USA:n valtion budjetista. Eli nykytasolla, jos Suomi käyttäisi saman verran rahaa, niin me käytettäisiin 2,5 miljardia vuodessa avaruustoimintaan. Ja sillä rahalla me voitaisiin lähettää niin kuin Suomestakin astronautteja tai sisunautteja kuuhun. Niin se, että valtio käyttäisi niin paljon rahaa pitkälle tulevaisuuteen, niin se oli ehkä silloinkin jo vähän epävarma. Kun ne Apollo-lennot kuitenkin saatiin aika onnistuneesti ja suht turvallisesti suoritettua, niin siinä olisi ollut aika paljon riskejä jatkaa niitä lentoja. Siinä olisi tavallaan käynyt silleen, että se suuri saavutus, se Apollo 11 ja ne muut Apollo-lennot, niin ihmiset ei olisi ehkä sitten enää muistanut niitä, vaan ne olisi ehkä muistanut ne seuraavien lentojen kokemat onnettomuudet. Mutta onko nyt tulossa mitään sellaista kuulentoihin verrattavaa niin kuin isoa askelta? No, jos puhutaan miehitetyistä Kuu- ja Mars-lennoista, niin kyllä Euroopan avaruusjärjestö, NASA ja myös Kiinan avaruusjärjestö on julkisesti ilmoittanut, että nyt niillä on suunnitelma seuraavista miehitetyistä kuulennoista. Tietysti se vaatii sitten rahoituksen järjestämistä. Kyllä mä itse veikkaisin, että miehitetyt Mars-lennot esimerkiksi 30 vuoden kuluessa tulee tapahtumaan, mutta sen tarkempaa päivää on hirveän vaikea antaa. Lauantain ja sunnuntain välisenä yönä tuli kuluneeksi tasan 50 vuotta siitä, kun ihminen käveli kuussa. Okay, Neil, we can see you coming down the ladder now. Koko viikko mun mielessä oli pyörinyt ajatukset siitä, että miksi me lopetettiin siellä käyminen ja että edetäänkö me enää minnekään. Myös kysytty sitä, vaikuttaako tämä pitkäaikainen oleskelu avaruudessa millään tavalla heidän suvun jatkamiskykyynsä. Kun mä lauantaina katsoin tuota vanhaa Ylen lähettämää kuustudio-ohjelmaa Neil Armstrongin ensimmäisten askelten hetkistä, mun mieleen tuli taas ne tyypit siellä Otaniemessä. Siellä se Kirill ja ne muut opiskelijat teki asioita lähetettäväksi avaruuteen, siis ihan oikeeta suomalaista avaruustutkimusta. Vaikka voi näyttää siltä, että suurten avaruusmatkojen aika päättyi sen Apollo-ohjelman jälkeen, niin oikeastaan me ollaan tultu siitä supervaltojen välisestä kisailusta ja jättibudjeteista esimerkiksi siihen, että yksityinen yritys voi tehdä uudelleen käytettävän kantoraketin, jotain satelliitteja rakennetaan yliopistoissa ympäri maailman ja mun ikäiset opiskelijat on rakentamassa niitä ja mä voin vaan ottaa metroja ja mennä katsomaan sitä touhua. Siinäpä on vihdoin jotain, jota silloin 60-luvulla ei ollut.